Terve. Se olisi prätkäreissu lähestymässä. Huomenna aamu perjantaina pitäisi lähteä tuonne Lappiin kohti pohjoista ensi yöjutauksella ja sitten melkein viikoksi jäädä sinne vielä Pohjois-Norjaan ja tuntureille leiriytyy ja ajelee niitä pikkuteitä. Meinasin nyt ensimmäistä kertaa tehdä tälleen vähän perusteellisemman lähtötsekkauksen, kun yleensä tärkeä tavara on sitten jäänyt kotia, mitä olisi tarvinnut. Ja harmittaa, ei viittisi tietenkään ostaa, kun niitä on jo kotona. Mutta nyt tein vähän perusteellisemman lähtötsekkaukseen. Joo, tein siis ihan tällaisen listan tässä, kun kesälomalla oli aikaa, kun yleensä jää tosiaan niitä tavaroita uupumaan, niin nyt kun raksittaa tämän listan, niin ei varmasti sitten jää uupumaan. Tässä on tosiaan, kun tämä on myös talvea varten, niin puolethan täällä on sellaista, mitä ei kesällä tarvi, mutta pystyy vähän käyttää sitten samaa ja varmasti tulee kaikki kotoa mukaan. Mutta mitä kaikkea nyt tälle viikon reissulle sitten tässä tarvii, niin siinä on majoituskamat, sadeasut. No, ei varmaan tarvi sadeasuja, mutta kuitenkin noilla hammokeilla riippukeinulla ja telttakin otetaan varuiksi. No sitten toinen laukkuhan menee täyteen elektroniikkaa, kameraa, kopteria, tietsikkaa, latausta, radiopuhelinta, ties mitä. Safkaakin pitää ottaa pikkasen mukaan, tuli välineet, kun mulla on edelliseltä reissulta jäänyt ruokaa niin paljon, niin otetaan niitä nyt sitten mukaan, vaikka saadaan sieltä matkan varrelta. Kirves ja saha oli viime reissulla jo todella puu kaatunut tielle, niin sillä pärjäs hyvin, ei olisi muuten siitä ohi päästykään. Ja sitten pikkasen vaatetta, nythän on niin hellettä, niin ei sitä vaatetta paljon paskaakaan tarvi, mutta otetaan nyt kuitenkin tuon rukan toi lämpöpuku mukaan, jos siellä sattuu kylmä tulee, mutta sähkövermeet jää kotiin. Saas nähdä joo, miten nää tuonne Pemarin takalaukkuihin saa mahtua. Pakko ottaa varmaan pari pussukkaa, ei nää kyllä mahu millään pelkkiin bokseihin, mutta tungetaan ne sinne ja katsotaan miten äijän käy. Ja nyt kun on tällainen hemmetimoinen kuumuus, niin mulla on ihan tällainen 4 litran vesitraipakki mukana, että voi noilla huolskareilla täytellä sitä sitten sinne mettän keskelle. Tai mikään mettä, se on tuntureille. Nonni, nyt on pyörä pakattu tässä hemmetin hiessä, mutta ei se mitään pääse, ettei ole kylmä. Joo, täyteen se tuli, mutta kyllä ne kaikki sinne meni. Jos ei leirivarusteet toiselta sapuskaankin vähän ehkä turhaan nyt mukana jo kotoa asti, niin olisi ne mennyt pienempääkin, mutta siinähän se olisi sitten. Täyttä on. Katsotaan paljon toi navigaattori näyttää. Joo, eli tässä on tää huominen reittikin sitten vielä, eli tonne Norjan Sommaröyhyn. Eli täällä on meikäläinen nyt Helsingissä, kehä ykkösen sisäpuolella, niin tostako polkaisen Jyväskylää aamulla. Siitä Jyväskylästä sitten alkaa se virallisesti tämä huurteen järkkäämä yöjutaus. Ja siitä Jyväskylästä ajetaan sitten huomenna tuonne Sommaröyhyn tuonne Norjaan pohjoiseen. Meikäläiselle tulee sitten yhteensä toi 1409 kilometriä ja siinä näyttäisi noin 15 tuntia, 15 minuuttia navigaattori ajoaika. Sellainen rykäsy huomiselle.